Moikka, Varoni Tekemer tässä näin. Kuten aikaisemmin onnistui paljastamaan, että on Robinin kaveri, niin päätin sitten kertoa myös teille, että on Cheekikin kaveri ja se tulee pelaamaan meidän kanssa aina välillä. No niin, hyvää päivää katsoja. Tänään mun kanssa pelailee siis Cheek. Täällä jälleen. Itse asiassa meillä oli Cheek viimeksi Robin pelaamassa. No niin, Robin, mä varoitin sua jo kerran, että jos sä et oo hiljaa, niin sä lennät puhelusta. No niin, Cheek, mitä ihmettä? Missä meidän timanttihakut on? Timantit on niinkuistio. Jos et oo yhtään timanttia tänne takaisin, otat pelkästään pikaksi ja teet tämmösen ihme hymynaamoin, niin ei tästä tuu yhtään mitään. Mä oon puhunut tästä tosi usein sulle. Aina sama. Syyllisyyttä tunnen pote vani. No niinpä niin.